Tervetuloa Awakening Liveen, Awakening keskiviikkoihin. Tässä Jennifer LeClaire, The Awakening Prayer Hubs Global Movementin perustaja. Olemme mukana 120 maassa, taistelemme herätyksen puolesta ja kasvatamme vartioita, profeetallisia esirukoilijoita ja herätyshenkisiä rukoustaistelijoita. Liity mukaan osoitteessa awakeningprayerhubs.com. Tänään haluan puhua sinulle esirukouksen asenteestasi, ja tämä on mielenkiintoinen aihe. Ihmiset keskustelevat näistä asioista, mikä on vähän hölmöä, keskustella siitä, miten rukoilemme. Seisommeko? Makaammeko? Istutaanko ylös? Nyt sanon tämän. Tykkään taistella seisten. Tykkään tehdä sodankäyntiä marssimalla edestakaisin. Mutta rukoilemisen ryhti on oikea. Niin kauan kuin sydämemme asento on oikea, sillä ei ole väliä, mutta katsotaanpa tätä, sillä on monia tapoja rukoilla, ja on tärkeää, että ymmärrämme nämä Jumalan sanan dynamiikat. Joten Isä, kiitän sinua tänään Jeesuksen nimessä, että avaat silmämme ja autat meitä rikkomaan kaikki väärinkäsitykset, väärät opetukset ja omaksumaan sen, mitä sanasi sanoo rukousasennoista Jeesuksen nimessä. Aamen. Opetan ja selitän asioita kirjastani Esirukoilijan hartaus, ja siinä on merkintöjä jokaiselle päivälle vuodessa, mutta selitän näitä käsitteitä ja haluaisin kovasti, että nappaisit kirjan. Voit hankkia sen jenniferleclaire.org-sivustolta tai muualta verkosta. Nyt meidän pyhäkirjamme. Sananlaskut 23 jae 26. Poikani, anna minulle sydämesi ja anna silmiesi tarkkailla minun teitäni. Millainen on siis sinun rukousasentosi? Kuten sanoin, mä tykkään rukoilla sodankäynnin puolesta seisten, koska se on aggressiivinen, militantti, tiedäthän, asenne. Jos kuitenkin olen valitettavasti sairas, saatan tehdä sodankäyntiä selälläni. Ei ole väärää tapaa tehdä sitä. Ja me näemme monia rukousasentoja kaikkialla Jumalan sanassa. Jotkut pohtivat, missä asennossa heidän tulisi olla esirukousta tehdessään. Ja he jäävät kiinni tähän asiaan. Näemmehän, että Abraham todella lankesi kasvoilleen ja rukoili. 1 Mooseksen kirja 17 jae 3. Olen itsekin langennut kasvoilleni ja rukoillut aiemmin. Yleensä teen niin, kun olen epätoivoisessa tilanteessa ja antaudun täysin Jumalalle. Yksinkertaisesti lankean kasvoilleni. Muistan kuulleeni Dodie Austinin tarinan, kun hänelle diagnosoitiin syöpä ja lääkärit antoivat hänelle viikon elinaikaa. Hän kertoi, että hän ja hänen miehensä John menivät sängyn päähän, laskeutuivat kasvoilleen ja huusivat Jumalan puoleen. Sitä kutsutaan maahan heittäytymiseksi Herran eteen, ja se on nöyryyden merkki, ja sillekin on oma aikansa. Voisit toki tehdä niin ja rukoilla sillä tavalla koko ajan, jos haluaisit, mutta se ei ole välttämätöntä. Se merkitsee jotakin, eikö niin? Toisessa kohdassa näemme Abrahamin kumartuvan rukoukseen. Se on 1 Mooseksen kirja luku 24 jae 52. Ja tiedämme, että Mooses rukoili kädet ojennettuina, eikö niin? 2. Mooseksen kirjassa luvussa 9 jakeissa 27 jaksai yön, hän rukoili kädet ojennettuina. Voit rukoilla kädet kohotettuina. Raamattu puhuu siitä. Kuningas Salomo polvistui rukoillessaan. Näemme sen 1 kuninkaiden kirjassa, luku 8, jae 54. Jeesus rukoili katse suunnattuna taivaaseen, mutta sinun ei tarvitse katsoa taivaaseen rukoillaksesi. Jumala on sinussa. Voit katsoa alas. Voit sulkea silmäsi. Näemme, että ihmiset rukoilivat eri tavoin, ja mielestäni pointtina on, ettei ole väärää tapaa rukoilla, kunhan rukoilet Jumalan tahdon mukaisesti Jeesuksen nimessä, vilpittömällä sydämellä. Paavali ehdotti, että hengellinen sodankäyntirukous tulisi tehdä seisten. Ja katso, siis minä seison, minä olen tässä sanan päällä, seison Raamatun sanan päällä. Hän sanoi, kun olet tehnyt kaiken voitavan, seiso. Eikö niin? Seiso siis koko sota-asu ylläsi. Ja totta kai voimme istua Herran edessä rukoillen. Monesti kun istumme Herran edessä rukoillen, se on todellakin odottavaa rukousta. Odotat Herraa tai pyhität itsesi hänelle, mutta tiedäthän, voimme istua Herran edessä rukoillen. Olemme istutettuina Kristuksen kanssa Isän oikealle puolelle jo nyt. En siis sano, että asennollasi ei olisi merkitystä. On hetkiä, jolloin uskon, että sinun tulisi seistä hengellisessä taistelussa. Uskon, että sinun tulee heittäytyä kasvoillesi, kun nöyryt Herran edessä. Uskon myös polvistumiseen rukouksessa. Sekin on nöyryyden merkki. Jokainen polvi tulee notkistumaan, eikö niin? Kuitenkin, kuten aiemmin sanoin,
rukouksen fyysisellä asennolla ei ole läheskään yhtä paljon merkitystä kuin sydämen asenteella. Sydämemme asenne on tärkeämpi kuin se, seisommeko, istummeko, juoksemmeko, makaammeko, polvistummeko vai seisommeko käsillä. Jeesus sanoi Luukkaan evankeliumissa, luvussa 18, jakeissa 10–14. Luetaan muutama jae, ja haluan todella, että näet tämän, koska kritiikkiä on liikaa. Tämä henkilö arvostelee tuota, koska hän rukoilee polvillaan. Voi, tuo on uskonnollista. Voi, tuo on uskon. He arvostelevat. Tämä taas arvostelee sitä, joka marssii edestakaisin ja rukoilee sotilaallisesti. Ei sinun tarvitse tehdä noin. Tuo on pelkkää esitystä. Sydämen asenne on se, mikä merkitsee. Jeesus sanoi, 2 miestä meni temppeliin rukoilemaan, toinen fariseus ja toinen publikaani. Fariseus seisoi ja rukoili näin itsekseen. Hän rukoili itsekseen. Jumala, kiitän sinua, etten ole niin kuin muut ihmiset, riistäjät, väärämieliset, avion rikkojat, enkä edes tuo publikaani. Minä paastoan 2 viikossa, annan 10 kaikesta, mitä omistan. No, voisimme pysähtyä jo tähän. Se on uskonnollista, tuomitsevaa, kriittistä. Hän arvostelee vieressään olevaa miestä rukoillessaan. Katso minua, olen parempi kuin hän. Näetkö, tuo on väärä sydämen asenne, eikö olekin? Hänellä saattoi olla täydellinen ryhti, ja kaikki näytti moitteettomalta, ja hän saattoi tuoda suuren uhrilahjan, mutta hänen sydämensä ei ollut oikea Jumalan edessä. Hän oli kriittinen toista kohtaan, vertasi itseään toiseen. Hän luetteli Jumalalle kaikki hyvät tekonsa ikään kuin Jumala. Emme voi ansaita sitä teoilla. Meidät pelastettiin armosta uskon kautta, ei tekojen, ettei kukaan voisi kerskailla. Saamme kaiken muunkin Jumalalta. Se ei ole tekojen ansiota. Meillä on kyllä tekoja tehtävänä, sillä usko ilman tekoja on kuollut, mutta rukous on uskon ilmentymä. Emme voi ansaita sitä teoilla, emmekä voi olla tarpeeksi hyviä, jotta Jumala vastaisi rukoukseemme. Tällä fariseuksella oli väärä sydämen asenne. Sitten Jeesus osoitti toista ja sanoi, mutta publikaani, joka seisoi kaukana, ei uskaltanut edes kohottaa katsettaan taivaaseen, vaan löi rintaansa sanoen, Jumala, ole minulle syntiselle armollinen. Hänen sydämensä asenne oli nöyryyttä. Hän saattoi olla liian ankara itselleen, mutta hän tiesi, ettei ollut mitään ilman Jumalaa. Hän tiesi tarvitsevansa Jumalan armoa. Tämä toinen mies fariseus oli täynnä itseään. Hän rukoili itsekseen ja omaksi edukseen. Tämä mies tarvitsi armoa. Me kaikki tarvitsemme armoa. Meidän ei kuitenkaan tarvitse lähestyä Jumalaa anellen, en väitä sitä. Ehdotan, että lähestymme Jumalaa oikealla sydämen asenteella, eli menemme hänen portteihinsa kiitoksella, hänen esipihoihinsa ylistyksellä. Aamen. Lähestymme häntä kunnioittavasti nöyrästi, tietäen, että ilman häntä emme voi tehdä mitään. Jeesus sanoi, minä sanon teille, tämä meni kotiinsa vanhurskaana, ei se toinen, sillä jokainen, joka itsensä ylentää, alennetaan, ja joka itsensä alentaa, se ylennetään. Meidän täytyy lähestyä Jumalaa nöyrästi. Ei anelemalla, vaan nöyrästi, oikeilla motiiveilla, haluten nähdä hänen tahtonsa tapahtuvan omassa elämässämme ja muiden elämässä. Haluan rukoilla puolestasi, muistatko Awakening Prayer Habit? Nostatan vartioita, profeetallisia esirukoilijoita, herätystä ajattelevia rukoussotureita taistelemaan Jumalan tahdon puolesta maassanne, kaupungissanne. Tulemme näkemään suuren herätyksen. Aamen. Liity siis seuraamme osoitteessa awakeningprayerhubs.com ja Isä Jeesuksen nimessä, auttaisitko meitä saamaan sydämemme asennon oikeaksi, kun rohkeasti lähestymme armon valtaistuinta. Auta meitä vaeltamaan nöyrästi, ei ylpeydessä, samalla kun esitämme rukouksia, jotta sinä kuulisit rukouksemme ja vastaisit niihin. Jeesuksen nimessä. Amen. Nähdään ensi viikolla Awakening Livessä, Awakening Wednesdaysissa. Vietä läpimurtopäivä. Koko maailma on kriisissä ja ajanmerkit kiihtyvät. Olemme historian käännekohdassa ja vihollinen tietää, että hänen aikansa on lyhyt. Mutta vuonna 2007 Jumala herätti minut keskiyön jälkeen ja puhui sydämelleni 3. suuresta herätyksestä. Nyt olemme lähempänä kuin koskaan aiemmin. Siksi kutsun 1 herätysmielistä esirukoilijaa liittymään kanssani tekemään uuden vetoomuksen taivaaseen.
Kutsun jäännöksen rukoussotureita kokoontumaan yhteen ja torjumaan pimeyttä, joka valtaa seurakuntamme, perheemme ja kansakuntamme. Vihollinen raivoaa. Suuri luopumus on käynnissä, mutta Jumala vastaa aina yhteiseen rukoukseen ja paastoon. Liity minun ja esirukoilijoiden seuraan yli 100 maassa Awakening Prayer Hubsissa. Yhdessä me voimme muuttaa historian kulkua.